Siinä tosiaan on mikseri. Ja tässä on main audio output. Sen pitäisi mennä Mac-perseeseen. Se on nyt lineissa, se pitäisi varmaankin olla line outissa. Ja sitten kuulokkeet, josta kuuluu ääni, voisi sijoittaa tähän, mutta tämä on väärän lainen, millä on liian iso tämä. Tässä pitää olla adapteri sovitin. Tässä olisi liukuja, tosiaan useammankin laisia liukuja. Nämä ovat jotain äänen tasapainoja ja sellaisia. En niihin koske. Ja täällä olisi liukujen liitännät, mikrofoniliitäntöjä, mutta eipä tuo näin käy.